Näin on saatu perjantai-illan mestismatsi pakettiin ja Kajaani Hokki vei sitten pisteet maaleen 6-1. Hokipäävalmentajan Jari Laukkasen kommentti tähän alkaen. Joo, ehjä ja työtelijäs 60 minuuttia koko joukkueelta ja hienosti pelaajat keräs itsensä ton koko lailla murheellisen keskiviikon kotipelin jälkeen ja eilen vähän otettiin happea niin sanotusti jääkiekosta, pelattiin vähän pingistä ja ajatukset vähän muualle ja sitten tuossa päivän mittaan vähän laitettiin kasaan sitten, että mitä ja millä tavalla tuossa lähestytään tätä vieraspeliä ja ihan valmistautumisesta asti niin on kyllä tyytyväinen, että miten pelaajat valmisti itsensä ja koko joukkue valmisti itsensä ja se jänne kesti mun mielestä ihan, ainahan on pelissä hetkiä, että kaverilla on momentumia ja näin poispäin, mutta niin kuin kokonaisuudessaan niin ainakin itse näin hokkilasien läpi katsottuna niin oltiin niin kuin kuskin pukilla tässä tapahtumassa, että ei koko 60 minuuttia, mutta silleen, että varmasti ansaittiin tämä voitto ja sitten vielä pienenä yksityiskohtana, että vaikka näin myöhäistä syksyä edetään, niin tuommoinen Perhonen lennähti tuohon meidän bussiin tuolla Kuopiossa, että se oli ihan positiivinen, että oli kyllä jämäkkä maalivahtipeli heti tuohon lähtöön, että Samu noin, taisi olla vähän yli 9, kun liittyi joukkueeseen, niin ainakin sisääntulo oli hyvin vakuuttava, mutta mielestäni joukkue auttoi myös häntä ja kiitokset kyllä kuuluu pelaajille, he teki kovan työn tuosta keskiviikosta tähän iltaan. Ja tämän voitoarvo, niin kuin totesin pelaajille, niin mitataan huomenna sitten Heinolassa, että pystytäänkö jatkamaan, että jänne kestää ja pystytään valmistautumaan ja näin poispäin. Niin se nähdään huomenna, mutta nyt saa hetken nauttia ja sitten aamusta ruvetaan lataamaan Vierumäellä, ollaan yötä ja siitä sitten kohti Heinolaa. Kiitoksia. Sitten Kiekko Vantaa ja Jami Kauppi. Joo, onnittelut Hokille, kyllä haalarit oli niskassa ja hyvin on niin kuin joukkue kasaantunut siitä teidän kotitappiosta, mutta tähän jääkiekko koostuu siitä, että on maalivahtipeli, se meni Hokille tänään ihan selvästi, siinä ei niin kuin mitään palaa, ylivoimapeli ihan selvästi Hokille 5-5 pelissä, niin kyllä me yritettiin, mutta sitten siellä mitä ne yritykset sitten johti, niin kuten sanoit, niin Perhonen oli hyvä maalivahti, on iso hyvä kokoinen maalivahti, mutta silti tämä myllerys koko päivän aikana, niin vähän en tiedä kuinka paljon se meidän pelaajia ja nuoria pelaajia sekoittaa, että pelaaja lähtee tuosta vielä 4-5 tuntia ennen kuin ottelu kiekko tippuu jäähän, niin vielä vaihtuu miehiä ja sitten vielä yksi pieni loukkaantuminen aamujalla. Mutta ei se ole mikään selitys, meidän täytyy vaan perkaa tämä ottelu ja nyt hyvät jumpat ja katsotaan mitä huomenna sitten Mikkelissä saadaan aikaiseksi. Onko mediaa kysyttävää? Jos ei ole, niin pistetään pillit pussiin, päästään Hokki kotimaan tai Vierumäelle sitten ja ei muuta. Kiitos. Ei muuta. Tsemppiä.